Me ollaan rakennettu tämä kirja niin, että kun opettaja käyttää tätä kirjaa, niin hän tulee noudattaneeksi opetussuunnitelmaa. Opetussuunnitelmassahan terveystiedon tavoitteet on jaoteltu niin, että tavoitteet 1, 5 ja 9 ovat tietotavoitteita, 2, 6 ja 10 taitotavoitteita, 3, 7 ja 11 itsetuntemustavoitteita ja 4, 8 ja 12 kriittisen ajattelun ja eettisen vastuullisuuden tavoitteita. Ja kaikki tämän kirjan lukujen tehtävät on jaoteltu tämän jaon mukaisesti. Lukujen tehtävät ja myös koekysymykset on siis jaoteltu niiden opetussuunnitelman tavoitteiden mukaisesti. Tarkoittaa siis, että lukujen tehtävät eivät vaikeudu numerojärjestyksessä, vaan ovat tavoitteiden mukaisesti jaotellut. Kaikkien lukujen sisällä olevat kappaleet on otsikoitu informatiivisin otsikoin siten, että lukemalla pelkät luvun otsikot sieltä kappaleiden ohesta opiskelija saa jo käsityksen siitä, mitä luvussa kerrotaan. Vaikka mun mielestä opettaminen on ehdottomasti lähikontaktilaji, niin näinä aikoina joudutaan joskus turvautumaan myös etäopetukseen. Tämä kirja soveltuu myös siihen erinomaisesti. Tämän kirjan rakenne on selkeä. Se tukee myös sekä oppilaan että opettajan käyttöä. Erilaisia apukeinoja eriyttämiseen on liitetty tähän kirjaan muun muassa selkokieliset tekstit, ääneen luetut kappaleet Arttu-sovelluksesta ja lue lisää materiaalit edistyneemmille opiskelijoille. Näistä eriyttämisen keinoista Heli juttelee sitten lisää. Jokaiseen lukuun on PowerPoint-slaidit. Ne tietysti auttaa etäopetuksessa opettajaa. Ja myös erilaiset lisämateriaalit lukuihin voivat olla etäopetuksen apuna, erilaiset videot ja lehtiartikkelit. Kaikki materiaalit tähän kirjaan liittyen löytyvät myös sähköisessä muodossa digimateriaaleina.